pelattavaksi tänne Seinäjoen keskuskentälle. Ja näin erotuomari Ville Nupponi antaa Jens. Laaksonen lähtee hakemaan lyhyttä syöttöä. Kulma annetaan kuitenkin pitkänä. Ja Wayne Brownin laukaus lähtee sen, se menee kuitenkin oikealta reidusta ohi. Inter maali potku. Matalan syötä tuohon boksin kulmalle. Toni Lehtinen ei kuitenkaan palloa saa pidettyä omille. Sergen Kaan lähtee nostamaan Inter hyökkäystä ja siinä Hetemaa joutuu rikkomaan. Ja nyt Sergen Kaalilla menee tunteisiin ja käy törmässä siellä Hetemaita. Vai siinä hieman roikkuu paidassa. Siinä sen vakavampaa ole. Laaksonen tulee heittämällä sieltä läpi. Lehtinen. Nevalainen ei kuitenkaan näe tilanteessa rikettä. Inter lähtee vastaiskuun. Dua. Nyt on Duahilla tilaa tulla. Tulee aina etutolpalle saakka. Ja siellä on Interin paikka, mutta Inter pelaaja numero 24 Juho Salminen ei saa suudittua palloa maaliin. Siinä oli Interin todellinen ensimmäinen tilanne. Hyvin sieltä Dua näki Salmisen, mutta Salmisen kosketuspallo on huono ja se karkaa oikealta ohi. Hyvä yritys sinne taavanaiselta päästä Knabojoun ohi. Katoa Tajiks tulee sieltä. Siinä Tajiks kaadetaan, mutta siitä ei tule rangaistuspotkua. Toku, Joni Aho. Kaikaa voi jou. Hyvin siinä haastaa Tajiksia. Aho. Ja se on käsivirhe. Tyllän pallo pelataan Timo Taavanaisen käteen. Ja siitä tulee rangaistuspotku. Ja Siko pelaa kaikki siellä erotuomari Nevalaisen edessä, mutta pilli on puhunut. Joni Aho asettuu pallon taakse. Ja kotiyleisö kritisoi myös. Tässä tietysti on taas se pointti. Pelataanko pallo käteen vai pelataanko palloa kädellä? Hyvin vaikeita tilanteita tietenkin tällaiset erotuomarille, mutta pilli on puhunut, päätös on tehty. Pallo on pisteellä, Aksalo on valmiina, Joni Aho pallon takana. Hyvin siinä Aksalo aavistaa, mutta 0-1 on totuus. Ja pallon maaliin laittaa Joni Aho. Aika hiljaista tuli keskuskentällä täällä Seinäjoella. Ymmärrettävistä syistä. Kun 29 minuuttia on pelattu, kuten kenttäkulutuksesta kuulimme, Joni Aho tekee 0-1.
Hyvin sieltä haetaan Solomon Duohia. Siinä oli jo Aksaru hieman ongelmissa. SJK-pelaajat saa kuitenkin Ataic. Hyvin Ataic pelaa itse asiassa siinä irti ja Ataicia rikotaan tuossa tilanteessa. Rikkoi aina Filip Noku ja siitä SJK:lla vapaa potku. Jooman Etemai. Etemailla Aadas Rako siellä. Brown. Laaksonen pääsee tykittämään. Siitä pääsee myös Toni Lehtinen hyvin ohjaamaan. Mutta pallo menee Seneukisten harviksi suoraan päin Markus Baaneen. Nyt oli Magnus Baane, että tämä Filip joutuu siinä vapaaksi. Hyvin kuitenkin Richie Dooman lukee sen juoksulinjan, että siinä tulee Filip Dooman ja Richie Doomanin jaloille. Ja siitä nousee myös ottelun ensimmäinen varoitus. Varoitettu pelaa Inter numero 25, Filip Dooman. Pallo pois. Etemai. Ataic. Lehtinen. Etemai. Etemailta hyvä syöttö sinne Ataicille. Ataic nousee vasenta laitaa. Leikkaa keskelle. Ja Ataic kaadetaan. Mutta siinä ei ole Emalainen edelleenkään virhettä. Laaksonen. Etemai tulee siihen hyvin väliin, pallo pysyy SJK:lla. Filip Noku liukui siihen ja pallo sivurajan yli. SJK heidän on täynnä. Ja sieltä tulee myös Eero Tuomari. Syöttö sieltä ja siellä on jo maali tyhjänä, mutta hyvin SJK-puolustus lukee tilanteen. Ja siinä Inter-pelaajat kritisoivat, että takaisin syöttö. Laaksonen. Hieno syöttö Vasaralle. Vasara harrauttaa. Pieni keskitys siihen, siinä on Tuko paikka. Tuko ei kuitenkaan saa kunnollista kosketusta palloa, vaan siihen pääsee Inter-puolustusväliin ja siitä ottelun seuraava kulma potku. Milosavljevic. Vasara. Tuko. Hyvä syöttö siinä Jussi Vasaralle. Tukolta. Siinä tulee rangaistuspotku. Aika heppoisesti menee kyllä Jussi Vasara tilanteessa kumoon, mutta Eero Tuomari Ville Nevalainen näkee tilanteen toisin. Ja siitä tulee ottelun toinen rangaistuspotku. Rikkojana nähdäkseni Inter-kapteeni Henri Lehtonen. Kyllä siinä selkeä rike on. Kontakti jalkaan. Ja Akseli Peltas laittaa pallon oikealta laitaa kohti, mutta Magnus Baane torjuu todella hienosti rangaistuspotku. Todella hyvä torjunta Magnus Baanelta. Siinä oli SJK:n tilaisuus mennä tasoihin tässä matsissa. Mutta Akseli Peltas laittaa vähän heppoisen pilkun. Tässä nähdään hidastustilanteesta. Hyvin Magnus Baane on pilkussa mukana.
ja torjuu vasemmalla kädellä. Sieltä tulee jo kulmapotku kohti etutolppaa. Siellä ei kuitenkaan yhtään SJK pelaa. Pallon ottaa kuitenkin Gaal. Gaal menee hempoisesti siinä kumoon. Ja näin Vincent on ottaa vauhdit. Sieltä lähtee kova laukaus kohti oikeaa alakulmaa. Se menee kuitenkin reilusti Aksalo. Maalin ohi. Ja tästä tilanteesta tuli keltainen kortti. Nyt meni hieman sellaista, että tämä tilanne ohi, mistä tämä keltainen kortti tulee. Varoitettu pelaaja, joka tapauksessa Joni Aho. Niin, eli keskeytti tietenkin tuo vauhdin tuohon potkuun lähtiessä. Siitä keltainen Gaal kokeilee laukoa. Brown heittää pitkän pallon Jussi Vasaralle. Vasara saakin pallon. Siinä mennään Nyman edessä. Tukon syöttö on kuitenkin luokaton, joka tulee Laaksoselle, mutta taas tulee Tahvanainen tukemaan. Tahvanainen syöttää Filip Nokulle. Noku ei kuitenkaan erehdy tuossa tilanteessa ja nappaa pallon mukaan. Se Interin vastahyökkäys. Ja sieltä tulee loistava torjunta Mikke Laaksalulta. Siellä oli Interillä hyvä vastahyökkäys, kuten Simo Valkari painotti. Inter on vahva vastahyökkäysjoukkue. Ja se on kyllä huomattu tämän ottelun kuluessa. Takaisin Brownille. Tää Laaksosen mukaan. Hetemai. Nyt olisi Hetemailla tilaa. Brown nyt menee liian pieneksi ja SJK pelin rakentelu. Nyt on 2-1 sieltä Gaal ja Kaikkonen Vuju ja siinä Milosavljevic. Milosavljevic kompastuu ja siitä tulee paitsi jo vihellys. Siinä oli nimittäin tuo viimeinen syöttö. Hyvin Richie Doma lukee tuon tilanteen ja katkaisee Brown. Brown keskittää. Milosavljevic kokeilee siellä jo saksaria. Rimon yli. Kovat yhteen vai päättyykö tämä Interin 0-1 voittoon. Ja pisteet lähtevät Turkuun. Ja sieltä tulee myös maalivahti Mikael Laaksalo. Kulmatilanteeseen mukaan. Ja siellä on paikka. Richie Domanin laukaus menee kuitenkin vasemmalta reilusti ohi. Siinä oli todennäköisesti tämän ottelun viimeinen tilanne. Ja sieltä se tulee.